Viime kaudella hienosti jääkiekon European Trofin voittaneen Jypin europelit käynnistyvät uuden kauden osalta tulevana viikonvaihteena. Sopivasti ennen H-hetkeä joukkue vahvistui tärkeällä palasella, kun puolustaja Mikko Mäenpää palasi Jyväskylään 10 vuoden tauon jälkeen. Miksi paluu tapahtui juuri nyt, sen kuulemme seuraavaksi. Ulkomailla hankaloitunut työtilanne, että meni duunit alta niin sanotusti ja Jyväskylä on mun ja perheen koti ollut monta vuotta ja vähän siinä kyttäiltiin jatkomahdollisuutta ulkomailta, mutta kun ei oikein mitään järkevää meinannut löytyä, ja täällä taas oli ovet auki, niin oli aika helppo päätös ja todella iloinen ja onnellinen on, että tämä meni näin ja on niin kuin älyttömän hieno olla täällä pitkästä aikaa hommissa. Fanien ja joukkueen kannalta tietysti tärkeintä on se, mitä itse sanoit, että olet nyt täällä, mutta oliko se paluu Jyppiin tässä viime kausien aikana missään vaiheessa lähellä, koska siellä huhulistan kärkipäässä, aina kun puhuttiin Jypin uusista pelaajista, niin oli aina Mikko Mäenpään nimi? No ei se nyt itse asiassa kyllä ole niin kuin kauhean konkretiaa vielä ollut tähän mennessä, että kyllä tuossa niin kuin koko aika on ollut tuo ulkomaan homma niin kuin ykkösvaihtoehtona ja edelleen tietysti tavoitteet on itselle asetettu ja näin poispäin, niin se on niin kuin mahdollista edelleen, mutta että nyt niin kuin päivä kerrallaan, niin kuin Venäjä on opettanut miestä, että päivä kerrallaan pitää elää ja nauttia hetkestä ja nyt ollaan täällä ja ei mietitä mitään muuta ja niin kuten sanoin, niin erittäin onnellinen on tällä hetkellä. Niin, sitä varten on agentit ja muut, jotka hoitavat asioita, mutta pystytkö itsekään tässä vaiheessa sanomaan, että kuinka todennäköistä on, että pelaisit Jypissä vaikka nyt sitten koko alkavan kauden? No en pysty sanoa, että se on vähän muiden päätettävissä ehkä kuin minun ja mä oon vasen pakki ja mä keskityn siihen hommaan ja yritän tehdä kovaa hommia ja auttaa itseäni ja auttaa joukkuetta ja mua ei tällä hetkellä kiinnosta mikään muu kuin Jypin menestyminen ja Jypin voittaminen, että se mitä tulevaisuudessa tulee, niin sitä me ei kukaan tiedetä ja se tulee sitten kun se tulee, että hetkessä mennään. Siitä on 10 vuotta, kun viimeksi olet organisaation palkkalistoilla ollut, niin jos mietitään Jypin tekemistä noin ylipäätään ja sellaista ilmapiiriä, niin kuinka erilainen seura Jyp on nyt kuin silloin 10 vuotta sitten vai onko niin, että olisi tullut ihan samaan paikkaan? Positiivisesti täytyy sanoa, että Jyppi on tietyssä mielessä samanlainen, mikä on hieno asia, että täällä on säilynyt jalat maassa ja menestyksestä huolimatta säilynyt jalat maassa ja on paikallinen, mä tiedän voiko sanoa pikkukaupunki, mutta siis paikallinen meininki positiivisessa mielessä nimenomaan, mistä mä tykkään. Ja täytyy sanoa, että kyllähän täällä niin kuin etäältä olen seurannut, niin kyllä täällä on järjettömän hyvää työtä tehty. Että ilmiselvä on tietysti mestaruudet erilaisista liikoista, mutta muutenkin kun seuraa noita nuoria pelaajia, tuossa nuoria jätkiä ja millainen joukkue nytkin on, niin mun mielestä näyttää niin kuin todella hyvältä, että tuossa on monta nuorta älyttömän hyvää peluria ja täällä on tehty niin kuin laajalla rintamalla älyttömän hyvää työtä, että hienoa on tulla tämmöiseen paikkaan.